rauhallisen näköinen rouva, mutta jotakin taitaa piileä tuolla kannealla. Mitähän sieltä löytyy? Mikä tekee tästä erikoisen? No siinä on rakennettu sukset alla, että se kulkee täydessä plaanissa ja iso kone tässä on. Silloin kun tää vene oli uusi, oli tommonen 80-heppanen Wikström, ja tänä päivänä mulla on tommonen yli 400-heppanen diesel. Täytyykö tähän tehdä jotakin muutoksia, rakenteellisia muutoksia, että pystyt asettamaan tällaisen moottorin? Joo, mulla on niin kun pohja on lasikuidut, että muuten se ei kestä. Tavallinen tämmönen puuvene ei kestä näin iso voima. Sitten vielä mulla on tommonen metallirunko niin kuin pohjassa perästä keulaan asti, ja kun on pultattu kiinni tämmönen 100 millin runko. Että tää vene kestää varmasti nyt. Ja tänä vuonna mä oon ajanut useampia kisoja. Voittanut kyllä, tänä vuonna mä oon voittanut. Viime vuonna mä en vielä ihan pärjännyt. Lasikuituveneet oli pikkusen nopeampia vielä kuin tää, mutta nyt ne ei pärjää.